Mulla ei ole mahdollisuutta järjestää mun kalastuspäiviä pelkästään niille hyvän kelin päiville, niin kuin varmasti aika monella muullakaan ei ole. Ja mä yritän päästä kalaan mahdollisimman paljon. Ja nyt varsinkin tällä loppusyksystä, niin se tarkoittaa sitä, että on mentävä silloin kalaa, kun niitä vapaapäiviä on, sato tai ei. Ja mä ajattelen se enemmänkin oikeastaan niin, että mä en ehkä halua murehtia nyt niin paljon siitä sateesta, koska tänäänkin on ilmoitettu, että tulee kuurottaisia sateita aika ajoin. Mutta muuten kuitenkin sitä kalastuspäivää, niin on sitä pouta-aikaakin ja varmasti semmoista tosi mukavaa sateetonta hetkeä. Mutta mä ajattelin se homma sieltä tavalla, että jos mun varusteet on vaan kunnossa, niin mun ei tarvitse ehkä niin paljon siitä murehtia. Ja sen takia lähtökohta ensimmäinen on se, että mun pitää olla lämmin ja mun pitää pystyä olemaan kuiva koko päivä, sato tai ei. Ja mä oon valinnut itselleni Grundessin Transmit XM-puvun. Ensimmäinen asia on se, että tämän vesipilarin arvo on korkea, eli 30 000, mikä tarkoittaa sitä, niin että koska vesipilariarvo on niin kova, niin vaikka täältä koko aika tulee vettä, niin mä en missään vaiheessa kastu läpi. En myöskään, kun mä istun nytten märällä penkillä, niin sitä vettä ei tule sieltä vaatteen läpi. Ja se on tosi tärkeää, eli jos me otetaan semmoinen vaate, missä on vaikka 5000 vesipilariarvoa, joka periaatteessa, kun me puhutaan niin kuin ulkoiluvaatteesta, niin riittää, että se voidaan puhua veden pitävänä vaatteena. Niin meille kalastuksessa se ei oikeasti riitä. Ja se syy on yksinkertaisesti vaan siitä, että kun sä istut märällä penkillä, niin se paine työntää sen veden sieltä kalvon läpi. Ja sen takia se pitää se vähimmäismäärä pitää olla se 10 000 tai niin kuin tässä Transmit X:ssä 30 000. Toinen asia on sitten se, että tämähän on erittäin hengittävä takki, eli tässä hengittävyysarvo on 15 000 sekä totta kai Pip & Pracet, jolloin se tarkoittaa sitä, että vaikka tämä ilman kosteus on kova ja tässä koko aika puuhataan ja häselletään tässä veneessä ja varsinkin isoja kaloja haavitaan, niin se, että sä tuotat lämpöä itse ja kosteutta myös tämän ilmankosteuden ja sun oman kehon tuottaman kosteuden takia sieltä takin sisäpuolelta, niin se hengittää sen kosteuden ulos. Ja se on tosi tärkeää, että me valitaan varusteet sen mukaan, että me pärjätään siellä hyvin. Se täytyy pitää vettä, sen täytyy hengittää, sun täytyy pysyä lämpimänä. Sen jälkeen tämmöisenäkin päivänä niin tästä kalastamisesta tulee makeata.